kylmää. Hei, tervetuloa tänne jatkoaikojen hofkaussessioihin. Meillä on raaka-aineena tämmönen suhteellisen kuivunut purjo. Jamón Serrano. Sitten meillä on kananmunia. Meillä on sitruuna. Vähän vihertää, se haittaa. Toivottavasti on mehuantaa. Sitten forttejuustoa. Lähestulkoon kuin parmigiano. Tai parmesan kuin kotona. Rasia minulla on tomaattei. Ja sitten meillä on klassinen kotimainen keltasipuli. Mä ajattelin tehdä meidän variaation klassisesta ruoasta nimeltä carbonara. Carbonaraa perinteisesti on vaan niinku kylkeä, pastaa, kananmunakeltua. Vähän tuodaan siihen jotain omaa. Ensimmäisenä lähdetään, pilataan tää koko vitu keittiö ja leikataan melkein itseäni sormeen. Tulee varmaan vastaan teille useimmiten tämmöisessä pienen käännikokkauksessa, että ei ole sitä tuoretta valkosipulia, mutta voi oikeasti tyytyä vaan tämmöiseen purkitettuun matskuun. Seuraavaksi tarvitaan purjo, mikä on erittäin kuivuneen näköinen. Ja lähdetään siitä leikkaamaan tämmöistä kivaa pikku silppua tuonne sekaan. Käytännössä tämän pystyy skippaamaan myöskin, jos ei satu sitä purjoa löytyy. Tämä suola kannattaa lisätä yleensä heti siinä, niin kun lähdetään keittämään sitä vettä, niin se kerkee sulaa sinne kunnolla. Laitetaan tuolla pikku suola. Kyllä, joo, tässä on niinku, tää on niinku ne ultimaatein munchies löytö. Sä niinku tunnet itses semmos niinku löytäjä. Meillä on sipulia, valkosipulia, purjoa löydettiin sieltä. Sitten meillä on tosi runsaasti myöskin ilmakuivattu kinkkuu. Meillä on pikkasen kirsikkatomaatteja. Kananmunan keltuaisia, pikkasen valkuaisia. Luodaan sitä kuohkeutta. Ei väitä sitä, että vahingossa roiskastiin sinne. Pikku valkuaine aina luo semmoista pientä kuohkeutta. Sitruunaa. Suolapippuri. Ota läskit. Voi laittaa ihan kylmälle pannulle, ei mitään hätää. Tärkeintä on se tässä vaiheessa, että saadaan irrotettua rasva niistä. Seuraavaksi me heitetään sisään sipulit. Mutta tarkoitus ei polttaa mitään. Eli nyt alkaa toi kihinä käymään, niin voidaan saman tien lyödä pikkasen lämpöä. Eli tässä meillä on hyvä löyly. Jopa liikaa sipulia, mutta tässä on myöskin mukana purjoa jonkin verran. Ja sitten lähdetään vaan pyörittää. Kuulotus on tärkeää, että ei polteta, kuulotetaan. Silloin alkaa kuulas. Läpikuultava väri, eikä ruskisteta. Mut tärkeintä on se, että saadaan pehmyt maku tuohon sipuliin. Mun meillä alkaa pikkuhiljaa olla sipulia kuulottunut. Tässä meillä niinku huomataan se, että mitä niinku sipulin kuulottaminen on. Tomaata. Pyöritän niihin lämpö. Tärkeintä siitä, että älä tee klimppiä. Vaan just tämmöstä niinku takkua vaan ja tee sitä al dente, koska me nyt ruvetaan kypsitään niitä uudestaan. Elikkä nyt meillä on siellä kinkku, sipuli,
tomaatti. Sitten me halutaan myöskin vähän kastiketta niin sanotusti. Ja tässä meillä on kannamalla keltoa siinä, niin kuin huomaa, että on pikkasen valkoista. Se luo semmoisen pienen, jos joku on käynyt tuolla muualla maailmassa kuin Euroopassa, niin se tuo semmoisen pienen mällin näköisen jutun, mutta se on pelkästään haluttavaa valkuaista, ei keltuaista ja pieni valkuan mukaan. Ja sitten vaan nostellaan. Sitten kannattaa, laittakaa pikkasen juustoa valmiiksi, ei tarvii olla siinä niinku tavallaan pöytäkoristeena. Et laittakaa tässä vaiheessa, anna tulla vaan sitten ihan reippaasti. Voidaan itse asiassa laita kaikki jo. Sitten muistakaa myös pöytään niin tämmöiset perusmausteet. Suola, pippuri, oliviöljy, extra virgini. Yksi muistakaa asia oikeasti ihmiset. Hapokkuus korostaa makuja. Hapokkuus korostaa makuja. Puristakaa sinne siitrunamehuun. Pienellä asialla te teette tästä asiasta niin paljon maistuvampaa. Eikä lähdetä nauttimaan. Lautaset alle! Mä kuulin, että puhuttiin pasta carbonarasta. Tää on hyvää kylläkin. Sitä en kiellä. Tässä on jollain tavalla vähän liian sitruksinen maku. Ollakseen pasta carbonaraa. Mutta tää on kyllä hemmetin hyvää. On kyllä hemmetin. Ignoran sen, että pasta carbonara hyvänä ruokana. Nelonen. Tuossa sitruna puskee liikaa, se olisi mennyt vähän aikaa kypsyä, ehkä pehmittyy. Enemmän voita, aina enemmän voita. Mutta erittäin toimiva. Melko se on lämpimänä vähän pöytään, niin pitäisi olla parempaa. Kuinka paljon sä niin kasvatat virtuaalipippeliä pitämällä tätä pyyhettä edellä olkapäällä? About se roikkuu nyt mun ilkasta. Mut lasillinen Chianti on enintään.